mä haluaisin olla vähempi riippuvainen siitä. Mutta mä oon semmoinen bling-orja. Mä olen koukuttunut siihen ääneen. Heti kun mä nousen sängystä, eli 6 aikaa aamulla, niin silloin katsotaan heti ensimmäinen Instagram ja Facebook, että mitä sinne on tullut. Ja golf-tuloksia katselen jatkuvasti. Ja sitten käytän YouTubea. Minä onnistuin vuosi sitten avaamaan Twitter-tilin. Kaikkiin hyödyllisiin asioihin, no välillä vähän hyödyttömiäkin. Käytän ehdottomasti liikaa, koko ajan on edessä. Kyllä sitä välillä vapaa-päivinä niin tulee sitä katsottua aika paljon, niin kyllä silloin saattaa tulla sellainen fiilis, että nyt on ehkä katsottu vähän liikaa. Mika, se on yli 7 tuntia, se on aika paljon. Tiedostan sen, että pitäisi enemmän lasten kanssa kyllä katsella ja pelailla, tietysti mitä siellä maailmassa tapahtuu. Että kyllä mä niin ajattelin, että olisi hyvä, että hän esimerkiksi lukisi enemmän. No ehkä välillä, jos mä oon katsonut 2 tuntia Instagramia tai YouTubea, niin sit tulee vähän sellainen, että nyt vois vaikka piirtää tai pyytää jotain kaveria ulos. No, on se varmaan tässä 3 tunnin kohdalla, luulisin. No siinä on 1/2 liian vähän. No eihän oo. On. Meille isovanhemmille tulee usein semmoinen fiilis, että nämä lapset käyttää liikaa. No mä osaan selittää, että se niin kuin kännykkä on kiinnostavampi kuin joku kirja. Aika tärkeä yhteydenpitoväline kyllä tämä puhelin on. En tiedä, miten on joskus aikanaan pärjännyt. No kyllä me jutellaankin joo, mutta kyllä me siis kotona sisälläkin lähdetään toisille suurin piirtein viestiä. Et just kun pystytään olemaan niin kuin periaatteessa koko ajan yhteyksissä, ihan mihin kelloaikaan vaan, niin tai jotain tulee mieleen, mitä haluaa äidille sanoa, niin se voi laittaa heti. Kaunis viesti. Ihan juttu. Hienoa, että meni tarjous läpi. Toivottavasti saat siihen vielä jonkun hyvän työntekijän ja semmoinen ihana tsemppiviesti ja sydän ja hyvä äiti ja taputuksia. Ja semmoinen, että jes, ihana tytär, kun niin kuin arvostaa, mitä mä teen ja on hengessä mukaan. Tämmöisiä, että okei, oot rakas, tyyppisiä. Ne on aika sulosia. Tai äiti, mulla on tosi ikävä. Milloin tulen sulle? Oot rakas. Että on kiva lukea. Onnea maailman parhaalle pojalle ja isälle. Olet hieno mies. Sitten sun sydän hymy. Mun mielestä tää on aika kivaa. Miltä tuntuu? No kyllähän se hyvältä tuntuu. Tämmönen. Sä oot lähettänyt. No, se on tullut sydämestä. Oh. Mä yleensä laitan sydämiin. Sydän ja OK on ne. Kaikki, mitä mä laitan usein. Sydämiä pitää olla aina viesteissä. Tai sit joskus on tullut jopa anteeksi. Sit oli kans yksi tosi kiva, kun äiti sit lähetti viestiä, että lähdetään yllätysmatkalle. Ja sit äiti kertoi lentokentällä, että lähdetään Lontooseen. Ehdotin äidille viestillä tässä Messengerissä, että pitäisikö pitkästä aikaa sitten, kun ollaan käyty tässä haastattelussa, niin lähteä käymään mummin haudalla ja kertoa terveesti mulle sitten. Vastasin, että sydän ihanasti kirjoitit tippatulivinssiin. Siis mä vaan oikeastaan tunsin sen, että se oli täällä sydämessä niin semmoinen vahva tunne ja tämmöinen. Ai, no silloin kun ukki kuoli, se oli vaikea laittaa. Taisin vaan kirjoittaa, että ukki nukku pois. En sen enempää, eli se on. En mä sanonut sanaa kuolema. Ja että sit mä kysyin, että niin kuin haluatko sä jatkaa päivää ihan normaalisti vai et. Ja sä halusit jatkaa päivää ihan normaalisti. No mä ainakin haluaisin saada silloin, kun te ootte just poissa mun luota siellä isän luona, niin musta olisi kiva saada teiltä välillä semmoisia, mitä teille kuuluu. Kyllä mä välillä kyselenkin.
Haluaisitko sä saada multa viestejä, kun sä oot siellä isällä? Joo. Ehkä me voidaan sitten viestitä vähän enemmän. Mä kyllä näen mitään huonoa. Jos ihmiset kommunikoi keskenään, ei siinä paljon voi huonoa nähdä. Kiitos. Kiitos.